No niin, morjesta ja tervetuloa tämänkertaisen videon pariin. Tässä videossa käydään asioita läpi, mitä aloittelevaan airsoftaajan olisi hyvä tietää ennen peleille lähtöä minun näkemykseni mukaan, en tarkoita yleisesti. Ja asioita, joita silloin ehkä itse olisin halunnut saada tietää ennakkoon ennen kuin lähdin airsoftia harrastamaan ja ensimmäisille peleille. Joten aloitellaan. Ihan ensimmäisen asut nyt missä tahansa, niin kannattaa ottaa selvää, että missä on mitäkin pelejä ja missäpä niitä järjestetään, kuka niitä järjestää, onko se niin kuin järjestettyä toimintaa NS-isolla kaavalla, niin kuin Pirkanmaa-softi, Linnasoft, Keski-Suomen, Airsoft ry ja mitä kaikkea näitä nyt sitten onkaan. Ja tänään puhutaan Pirkanmaa-softista. Ja kun olet löytänyt sen oman favorite-paikan, mihin haluaisit mennä, mihin haluaisit tutustua, niin kannattaa katsoa, onko toiminnalla omia nettisivuja, sieltä aukeaa paljon uutta asiaa kyseisestä paikasta, löytyykö Discord-serveriä ja sitten Airsoft Finlandin Facebook- ja Discord-kanava kannattaa ottaa myös haltuun. Siellä on paljon kaiken näköistä, joten tutustukaahan rauhassa. No, sitten kun paikka on löydetty, on se mihin haluat mennä ja tutustua, niin kannattaa sitten selvittää ajoreitit, pelialueiden säännöt, tosin sieltä nettisivulta varmaankin löytyy kaikki tämä nippelitieto, pelialueen koko, millaista pelialuetta, onko pelkkää mettää, onko CQB-aluetta siinä samalla vai pelkästään, onko se sisäpelipaikka. Ja kun pelipaikka on tosiaan löydetty mieleiseksi, niin kannattaa sitten katsoa usein, että miten ne pelit sitten on sieltä pelikalenterista. Tällä niin kuin Pirkanmaan softilla, niin nuorisopelit lauantaina ja sitten kaikenikäisille sunnuntaina. Sitten miten ne muualla on, niin se kannattaa selvittää. Kannattaa katsoa, löytyykö YouTubesta esimerkiksi pelivideo siltä kyseiseltä alueelta. Se vähän ammentaa, että millaista siellä on, se helpottaa myös sitä, että olisikohan tämä nyt mun juttu sitten ensinnäkään käydä. Ja sitten totta kai, kun se pelialue on päätetty, niin kannattaa katsoa ne kaikki säännöt, sun muut nippelitiedot todella huolellisesti, mikäli olet alle 15, niin vanhempien kanssa. Ja kun nämä kyseiset ohjeet ja seikat on sisäistetty, niin ei huoli pois, jos jotain sattuu unohtua, etenkin täällä Pirkanmaa-softin peleillä, niin siellä aina tärkeimmät ja isoimmat säännöt, tehorajat, YMS, käydään vielä läpi ennen pelin alkua, niin kaikki on tuoreessa muistissa, joten no worries. Pelipaikalle saapuminen. Yleensä pelit alkaa kello 12, joten suositellaan olevan paikalla viimeistään 11.30. Yleensä on itse 11 aikaan paikalla, kerkeä rauhassa kattoon kamat sun muuta. Pelin vetäjät yleensä on se 11.30 paikalla, joten hyvissä ajoin sinne sitten jupailemaan. Sitten jos mietitään, että mitäs sitten niin kun peleistä lähtö. No periaatteessahan sä saat sitten itse lähteä milloin sä haluat, jos ei nappaa vaikka ekan pelin jälkeen. Sitten jos on lainavehkeet, niin peli vetää vaan huikkaa, että hei tässä on nää, eiköhän tää ollut tässä näin ja soron noo. Sitten jos on ensikertalainen käymässä tai on nämä lainavehkeet sun muuta, niin kaikki tällaiset pelilupalaput, pelimaksut, YMS-dokumentit katsotaan jo ensimmäisen tai viimeistään kolmannen pelin alussa. Niin ne kaikki kannattaa olla sitten siinä hollilla mukana, niin ei tuu sitten turhia viivästyksiä minkään kanssa ja ne on sitten heti annettavissa pois. Ja kaikista kuumimpana kyssäreinähän on aina se, että no mitäs kun minulla ei ole mitään vehkeitä itselläni, en vitti hommata, koska en tiedä onko tää nyt se mun juttu. Niin Pirkanmaan softi vuokraa noita laitteita 20€ hintalapulla, eli ei siis mitään. Sillä rahalla saa aseen, keltaisen ja punaisen hihanauhan, maskin, yhden haikäppilippaan ainakin, ja oliko se 1500 kuulaa, että sillä kyllä pärjää koko päivän. Eli silmä kautta naamasuojus on kunnossa, ase, kuulat, siellä on kaikki. Ja sitten peliveitäjät, nehän tuonee sitten sinne paikan päälle, teidän ei tarvitse miettiä tai stressata sitä enempää. Sovitte etukäteen, mitä otatte mukaan, jos haluatte jotain spessuun, niin en tiedä onnistuuko neuvotteluilla ehkä, mutta kunhan vaan otatte fyrkan käteisenä messiin ja maksatte sen juuri sitten, kun kaivellaan näitä lupalappuja ja osallistumisjuttuja, niin siinä yhteydessä sitten maksetaan tämä. Sitten kysymys, mikä mietityttää hyvin monia, on se, että voiko harrastusta aloittaa yksin vai onko se fiksumpaa, kivempaa kaveriporukan kanssa. No, kaveriporukan kanssahan se on totta kai tavallaan helpompaa, kivempaa, mutta niin kuin meikäläisen tapauksessa minä aloitin homman yksin. Eli mähän kävin Tradesoftin kanssa tuolla TS-TOS-tapahtumassa, mikä oli Milsim-meininki lainausmerkein, ja siellä oli 600 pelaajaa. Ja se oli mun ensimmäinen pelikerta, mähän olin siellä aivan hukassa, mutta kun menet sieltä kokeneiden tyyppien kanssa mestoille, niin ei ole mitään epäselvää. Se on oikeasti helppo päästä hommaan messiin, ja kuten nämä Pirkanmaa Softin pelit, ne on runsaasti pienempiä, ja siinä on paljon helpompi mennä, tavata, jutella ihmisiä sun muuta, niin ei tarvitse kaveriporukkaa. Että jos yhtään epäilyttää, että
voiko sinä lähteä yksin, niin lähde ehdottomasti. Ei vaadi kaveriporukkaa. Helppo ja easy, usko pois. Toinen kuuma puheenaihe on se, että julkisilla, vaiko omalla kyydillä tai autolla tai millä lienee, niin en ainakaan itse suositella julkisilla. Hirveä säätö, et pääse paikkojen viereen, joutuu pimeästi käveleen ja ainakaan itseni niin kuin pelin jälkeen ei hirveästi huvittaisi lähteä niin kuin plus 30 asteena hikisenä hikoilemaan vielä johonkin bussiin sun muuta. Ja toisekseen se, että sit kun sä oot omalla autolla, jos vaikka rupeaa sataa vettä, sä saat kamat sinne auton sisään suojaan. Plus sitten, kun sä meet pelipaikoille, sulla on lompakkoa, kännykkää, avaimia, sun muut mukana, niin on helppo jättää sit sinne autoon. Siellä pysyy kaikki vehkeet ja ruuat ja juomat ja sen sellaiset tallessa, niin vahva suositus omalla autolla ehdottomasti. Ja plus, niin kuin sanoin, vielä korostan, että omaan autoon saa ne helposti särkyvät tavarat sitten suojaan, kuten kännykkä, ja helposti hukkuvat, kuten kännykkä ja lompakko. Totta kai niillekin on oma säilöntämahdollisuus vaikka liivissä, mutta itse en ole sitä koskaan tehnyt, enkä todennäköisesti tule tekemään, vaan ne jää aina auton turviin. Juominen ja safkaaminen sitten pelipaikoilla. Ehdottomasti näin kesäisin, kun on kuuma, ja siellä tulee kuuma, vettä, ja vielä kerran vettä. Mitä safkaksi voi suositella sinne? Helposti jotain säilyvää, ei mitään mikä pilaantuu lämpimässä, joten itse olen tyytynyt vetelemään ja imemään banaania. Useimmiten mulla on siellä pullo vissyä, 1,5 litraa ja sitten semmonen urheilujuoma, no esimerkiksi vaikka Powerade, semmonen nesteyttäjä, niin se on aika hyvä ja sillä pääsee pitkälle. Niin paljon juomista ja hyvin säilyvää ruokaa, ei mitään raskasta, koska no raskaan syöminen siellä ja sitten heti lähtee liikkeelle, niin ei hyvä. Ja sitten ensikertalaisen pelivarustussetti. Sekin varmasti mietityttää, että no, miten sillä tulee käymään, kun muut se menee full M05 kamosetit ja sitit päällä, että miten tää nyt tulee menemään, niin huoli pois. Älä ota turhaan sit painetta, koska se on kuitenkin ensimmäinen kerta siellä. Pelialue on tuntematon, sä oot AKA hyvin hukassa siellä. Siksi suosittelen pysymään kokeneempien pelaajien mukana siellä. Mutta vaatetuksesta puheen ollen, niin etenkin jos sulla on lainavehkeet, niin sieltähän tulee se, jos oot alle 15 tai 15 kiinni, niin sieltä tulee se kokonaama suojamaski. Se kesäkuumilla suosittelen hattua, joko lippis tai semmonen lierihattu, eli bean, ei se ole beanie, beanie on pipo. No miksei pipoki? Suosittelisin ehkä myös niin kuin jotain kaulaan laitettavaa, joku huivi, sun muuta, voi olla aika jees. Et saattaa tulla aika shokkina se yllätys, että siinä kohtaa, kun joku ampuu sua tähän kaulan seutuville, se sattuu aika paljon sun muuta, etenkin jos on vähänkään kovempi vehje, joku tarkkuuskiväri, niin kyllähän se losahtaa, niin itse suosittelisin ainakin, että kaulan suojaus. Sitten hyvät perushanskat, ei mitään ihmeellistä tarvi olla. Sitten jos vaikka vedät kemat sun muuta siellä, niin sulla ei lähde sormista kynnet irti ja ei ole sitten pikkukiviä kämmenet täynnä, kun siellä rymyät, niin jokut superköykäiset basic hanskat, ei tarvi olla mitään ihmeellistä. Ylävartaloon T-paita, pitkähihanen tai huppari, jos haluaa. Hupparihan on tosi tunkkainen näillä 30 asteen lämmöillä, mutta suojapahan ainakin kuulilta. Värilläkään ei ole mitään väliä, siellä on ollut valkoista, punaista, mustaa, vihreätä, harmaata. Sama pätee housuissa. Suosittelen jotain pitkälahkeista kollaria sun muuta, jos sattuu rymyään tai muuta vastaavaa. Tai kun sielläkin on pitkää heinää, niin jos sulla on shortsit jalassa, niin sitten on jalat täynnä itikoita sun muuta. Kengiksi suosittelisin jotain pitkää vartista, koska jos sulla on lenkkarit, niilläkin tosin pärjää, mutta se on hyvin epätasasta maastoa, on kivikkoista, juurakkoista, niin siellä noi nilkat lonksuu ja poksuu, miten sattuu siellä kun juokset ja rymmät tai astut kuoppaan harhassa tai jotain muuta, niin suosittelen pitkävartisia kenkiä, mutta lenkkaritkin menee, joten kun tulet peleille, älä mieti sitä kamohommaa, älä mieti sitä vaatetusta, vaan mieti sitä ensimmäistä niin kuin fiilistä ja kokemusta siitä niin kuin itse Airsoft-meiningistä. Et sitten jos se rupeaa nappaa, niin sitten pikkuhiljaa lähtee rakentamaan niitä omia settejä. Sitten tähän videon loppuun mä haluan vielä sanoa ja jakaa omia fiiliksiä ja kokemuksia ensimmäisestä pelistäni. Niinhän se meni, että mä menin niin sanotusti syvään päätyyn suoraan. Mä menin sinne yksin. Totta kai Tradesoftin porukat oli siinä mukana jeesamassa ja vähän kertomassa, mutta kuitenkin menin sinne yksin. Sitä varten olin ostanut maastotakin ja housut ja maiharit. Ja menin, niin kuin sanoin, niin syvään päätyyn siinä mielessä, että se oli tosiaan Milsim-tapahtuma, missä oli yli 600 pelaajaa.
pelialue oli ihan törkeen iso. Sulla ei ole mitään kärryä, miten se homma toimii. Mä en itse henkilökohtaisesti valmistautunut siihen mitenkään. Säännöt luin moneen kertaan, jotta tiedän suunnilleen, että miten ne menee. Mutta ne kerrotaan siellä ennen pelin alkuakin vielä. Ja olo oli tosi jännittynyt. Siis siinäkin käytiin ihan nopeasti peruste. Tässä on liivi, tässä on lippaat, kerrottiin miten se toimii, that's it. Mulla ei mitään käy, miten se ase ampuu, miten se käyttäytyy, millaista niillä on ampua, kuinka paljon se sattuu, kun kuula tulee yms, niin tota. Se oli tosi jännittävää, oli semmonen hyvin epätietoinen olo, että kun ei yhtään tiedä, että mimmosta se on, eikä niinku osannut odottaa mitään, että siis sä olit vaan niinku tavallaan haamuna siellä muitten mukana ja seurasit mitä muut tekee tai reagoi tai yms, niin niin kuin teet itsekin, niin meet siellä muiden mukana. Ei se sen vaikeampaa. Ja seuraat, mitä nämä muut tekee. Todennäköisesti kertoo vähän pro-tippejä sulle kanssa siinä samalla ja sen sellaista. Ensimmäinen kerta oli hyvin jännittävä, mutta hauska. Ja tässä ollaan nyt tässä kohtaa tämän harrastuksen kanssa. Eikä ei parasta ikinä. Et selviisi. Tässä nyt oli tämmönen lyhyt pieni tips and tricks, mitä olisin halunnut itse tietää ja mitä nyt kerron teille, mitkä on hyvä tietää, niin edesauttaa aloittamaan tämän kyseisen hienon harrastuksen. Ja muistakaa aina, tutkikaa, selvittäkää, kyselkää kokeneemmilta ihmisiltä, että mitä mitäkin bla bla bla, niin silläkin pääsee jo tosi pitkälle. Mutta lyödään tää video tähän purkkiin. Kiitoksia teille, ootte mahtavia. Nähdään sitten seuraavan pelivideon parissa ja pelikentillä, joten se on hei bodei. Unohdinkin mainita vielä tähän videoon, että ajattelin jatkaa tätä kyseistä sarjaa, tehdä lisää samantyylisiä, samanaiheisia videoita, niin miltä se kuulostaisi ja onko teillä jotain mielessä, mistä haluaisitte tietää lisää, kuten aseet, vaatetus, niin päin pois, niin mielelläni voisin ottaa ideoita vastaan. En välttämättä tee kaikista videota, mutta ns. Ne oleellisimmat ja tärkeimmät YMS, niin ne otan kyllä huomioon, mutta älkää huoliko, kyllä jokainen viesti ja kommentti aiheeseen liittyen, niin rekisteröidään ja otetaan huomioon.